Moi kaikille. Tervetuloa tänne Wubu TV-kanavalle. Tänään pelataan Brookhaven peliä. Tätä on tosi paljon pyydetty jälleen kerran. Ja tänään olisi aiheena totta kai kesän aloitus. Katsotaan mitä fiksua keksitään tässä roolipelissä. Mä oon Maria-opettaja. Tää on mun viimeinen päivä koulussa. Pakko selaa nettiin nopeesti. Mitä tänne on tullut? Oh, mä en jaksa näitä Vilma-viestejä enää. Hei! Mitä tää tekee? Hei, ei puhelimia koulussa. Ensimmäinen oppitunti oli matikkaa. Onks kaikille kirjat nyt mukana siellä? Anteeksi, että on myöhässä. Oh. No, ei oo huolta. Nimittäin tää ensimmäinen on helppo. Okei. Okei, helppo lähtee nytte. Vastatkaa, jos tiedätte. 6 × 3. 26. Ai niin, mutta te ootte luokka 1C. 18. Oh, se on oikea vastaus. 18. Okei, sitten vaikee. 1215 × 16. Vastatkaa, jos osaatte. Oh. Tietäisiköhän tätä kukaan? 3632. Hyvää työtä! Hei, oikea vastaus! Hyvää työtä! Oottakaas! Mun täytyy nyt kyllä vielä katsoa. Joo, se on ihan oikea, mutta mä tarkistan vielä. Joo, hyvä! Okei, luokka. Meillä on huomenna testi, joten teidän täytyy nyt opiskella siihen niin. Hetkinen. Elikkäs koe, test. Laitetaan tänne näin. Noin. Aha, no ei se sinne mennykkää. Test. Noin. Eli nyt kaikkien täytyy sit tosi ahkerasti opiskella tai sit tapahtuu jotakin pahaa. En tiedä mitä, kuitenkin. Noniin, hyvä luokka. Elikkä sitten läksyt. Katotaas. Sivu 15. Okei, lähtekäs nyt sinne lähtölaukaisuun. Upsis. Lähtekää lounaalle. Okei, luokka. Hyvästi. Aha, yksi jäi. Täytyy varmaan sanoa. Hei sinä! Me syömään. Muuten jää syömäti. Hei, kerro muille vielä, että seuraavaksi on enkkuu. Laitankin tänne näin sen seuraavaksi. Toho. Next one is English. Okei, nyt on pakko ehtiä syödä. Ei täällä ole muuta kuin näitä doritoksia. Pakko syödä sitten näitä. Yummy. Okei, mikähän mulla on seuraava tunti? Pitäis käydä katsomassa. Okei, hei luokka. Ai niin joo, sehän oli enkkuu. Mä unohdin jo. Mä oon jo ihan kesälomalla. Enkkuu! Hei, mitä tuolla tapahtuu? Enkun opettaja. Täällä onkin jo. Aa, täällä on jo englannin opettaja. Hei, tarvitko apua? Mulla on täällä mun luokka 1C. Hei luokka! Mä voisin mennä tuohon sivuun seisoskelemaan. Mua ei varmaan tarvita. Mä luulen, että hän on aika pätevä. Hei, sä voit olla englannin opettaja. Mä menen tänne sivulle. Katsotaan, onks TikTokkiin tullut uusia videoita. Tossa olisi yksi. Hei, istumaa! Ei täällä saa seisoskella. En mä tiedä, pitäisikö mun näön vuoksi vähän katella tätä kirjaa. Ei, mä otan tän puhelimen. Se oli niin puuduttava toi kirja. Ope, voiks mä mennä WC:een? Häh? Mihin kaikki katos? Okei, luokka. Mä oon nyt teidän uusi opettaja, kun se entinen katos johonkin. Mene istumaan, please. Ole hyvä. Tai joudut tonne rehtorin toimistoon. Okei, mut joo, saat mennä sinne WC:een, jos tarvii mennä. Aha. Sinne menikin kaikki. Mulla ei ole nyt enää luokas ketään. Hei, mä ehdin opetella pari sointuu. Okei, kesä rupee tosiaan tuntumaan. Täällä ei edes ole oppilaita. Hetkinen. Kuka toi oli? Colin? Mä tunnen tän hepun.
Se ei oo oppilas. Colin? Joo. Mitä sä teet täällä käytävillä? Joo, mä kuulin ammuntaa tuossa lähellä ja mä näin bussin tuolla sivussani. Mä päätin tulla tsekkaa tänne kouluun. Aa, se on mun bussi. Mä menen nyt kotiin. Kaikki tietää varmaan niiden läksynsä. Eks niin? Okei. Minkä takia Colin vastas tohon? Okei, selvä. Mä lähden nytte. Apua. Mitä täällä on käynyt? Okei, hei, koulu on nyt kiinni. Mitä tää on? Kuka on kaatanut mun bussin? Voi ei. Millä mä nyt menen kotiin? Hei, mä varastin tää auton. Hei! No, mä päätin sit lähteä sillä skuutilla kotiin. Sillä pääs paljon nopeammin kuin sillä bussilla itse asiassa. Oppilaat ei jostain syystä olisi halunnut jättää mua rauhaa. Me kotiin! Tää on mun talo! Tai mä soitan SWAT-tiimille. Okei, mä soitan joka tapauksessa SWAT-tiimille. Tää voi olla vakavaa. Okei, nyt se soi. Siellä se nyt soi. Please, vastatkaa nytte. Mä soittaa jo ovikelloa. Hei, minkä takia ne ei vastaa? Hei, mä tarviis vätin tänne. Joo. Niin, tuolla ne on. Apua. Joo. Täällä on jotain kriipejä oppilaita. Joo. Niinpä. Tiedättekö te? Joo, tossa mä näen sen. Okei, mä sammutin valot jo. Mitä täällä tapahtuu? Hei, please, mä oon ihan tavallinen kaveri. Etkä oo. En mä oo mikään rikollinen. Sut on nyt pidätetty. Sä yritit tulla mun kotiin. En mä edes tiedä, kuka tää on. Onks tää oppilas? Ai kauheeta. Ampu mua varpaisiin. Mihin se meni? Apua. Tää on vaarallinen katu. No, mä selvisin seuraavaa koulupäivää. Onks kaikki tehnyt läksyt? Se oli sivu 15. Mitä? Naa. Heippa! Hei! Nyt ois paras tehdä tänään ne sitten. Okei. Mä oon uus täällä. Menkääs istumaan nytte. Mä tsekkaan sitten kaikkien läksyt. Oh my god! Mitä täällä tapahtuu? Eikä! Nyt se tulee! Se on se! Se on toi tyyppi! Eikä! Mä soitin jo johonkin. Aha! Eikä! Mitä? Älä tuu tänne! Tai kuolet. Missä FBI on? Apua! Kaikki nyt äkkiä! Kaikki piiloo! Mä menen tänne. Tässä on hyvä paikka. Mitä pitää tehdä? Onks luokka siellä? Mä en tiedä mihin ne meni, mut mä oon turvassa. En mä voi jäädä tähän kauemmaksi aikaa. Mun pitää mennä takaisin tsekkaa, missä ne on. Oh my god, mä tykkään tästä internetistä. Mitä täällä tapahtuu? Tilanne rauhoittu. Okei. Mä en halua kuolla. Älä itke. Kaikki on nyt ohi. Ei täällä enää tapahdu mitään. Okei, luokka, menkääs istumaan nytten takaisin. Se itkee. Mitä? Hei, ei mitään kiusaamista. Mä en siedä sellaista. Eikä, nyt. Kuules, nyt sä meet tonne toimistoon, rehtoritoimistoon. Mitäs siihen sanot? Hei, Ope! Niin? Mun äiti on soittamassa. Okei, sä voit vastata siihen. Moi, moi! Okei, jos nyt voisi jatkaa tätä sitten. Okei, kaikki menee nyt istumaan paikalleen nätisti. Tekiks kukaan nyt sitä läksyä sivulta 15? Ope, mulla on sulle kysymys. Okei. Kerro vaan.
Ja mulla on sulle myös yllätys. Aha, selvä. Okei, mikä se on? Apua! Onks tää joku uusi oppilas? New student lukee siinä. Ei voi olla totta. Surprise! Ylläri, ylläri! Apua! Ah. Hei, mitä täällä tapahtuu? FBI! Hei! Hän on tuolla! FBI! Tossa se on. Mitä? Se oli pukeutunut salaa. Se onkin joku Arturi. Moi! Hei, kaikki menee nyt istumaan. FBI hoitaa tän homman varmaankin. Kaikki menee nyt istumaan. Tai joudutte rehtorin luokse. Okei, tilanne on nyt rauhoittunut. Ha ha ha, ennen. Ja sinä? Luke, VIP and Rich. Ei mitään puhelimia. Oh oh. Mitä siellä tapahtuu? Mä tarvin ambulanssi tänne koululle. Hei, mitä tuo kävi? Okei, noin sait on. Ei. Ambulanssi. Ei. Oh my god. Mä en halua kuolla. Okei, mä hoidan tän. Mä vien hänet sairaalaan nopeesti. Toivottavasti siellä on joku, joka osaa hoitaa. Äkki, äkki, äkki. Mihin pitää viedä? No, ehkä tänne. Tossa. Siinä. Okei, nyt mulla on kiire. Mun pitää hoitaa oppitunnit loppuun. Mä en kerkeä jäädä odottamaan. Seuraavaksi mä suuntasin mun oppilaiden kanssa luokkaretkelle. Niin kuin arvata saattaa, mikään ei mennyt suunnitelmien mukaan. Mä tiesin, että siellä on uusi telttapaikka, ja mä ajattelin, että me voitais lähteä sinne. Keskellä yötä oli aika jees idea. Mä en kattonut edes kelloa. Mutkii tuli saman tien matkaan, nimittäin meidän bussihan hajos. Totta kai. Meidän renkaat lähti irti. No, kuitenkin me selvittiin kaikki ihan ehjin nahoin. Kellekään ei sattunut mitään. Bussi vaan oli täysin mäsänä. Okei, mä katon nyt tän puhelimen tilanteen. Okei, laittakaa teltat. Tässähän ei oo mitään hätää nytte. Kidnappaa. Mitä? Apua! Joku nappas mut. Ei voi olla totta. Tää sama. Aaaa! Arthur! Mut nappas tämmönen Arthur-niminen tyyppi. Mä en edes tiedä kuka tää oli. Mä epäilen, että oli uusi oppilas, koska Colin oli just varoittanut mua siitä. Ja sehän oli FBI:ssa. Apua! Mihin sä oot viemäs mua? Ei! Mä mietin, että tässä tilanteessa on jotain tosi omituista. Mut oli kidnappattu. Mutta tää Arthur ajoi aivan äärimmäisen hitaasti. Anteeks. Niin, mutta sit mä huusin, Jyrää! Jyrää, FBI! Mä halusin, että saa kiinni tän Arthurin. Ja sit se vei mut jonnekin ihme hautausmaalle. En mä taju minkä takia. Ei! Mä en tiedä, miksi mä olin siellä, mutta mä olin varmaan vakavassa pulassa. Apua! Onneksi yksi oppilaista onnistui ottamaan mut sieltä syliin ja heittämään mut ulos. Oh, mä pelastuin. Jes, kiitos. Ei mitään. Hei. Nonni, tästä tulee pitkä kakku. Sattuu. Halusin sun oppilaaksi. Häh? Käyks, et mä saan matikasta nyt kympin? Jaa, pääset luokasta läpi. Sen mä voin luvata. 10/10. Tässä on todistus. Jee, tanssimuuvit. No et sinä oppilaaksi pääse, jos kidnappaat ihmisiä. Yritin olla oppilas. Siinä on arviointi. Aika jees. Hyvin hoidettu homma, voisin sanoa. Tule! Ehkä mä oon onnistunut mun opetuksissa. Mut hetkinen, vielä on yksi juttu, mitä mä en oo opettanut oppilaille. Ja nyt on sen aika.
Ennen todistusten jakoa mun täytyy näyttää tää. Noni, tulkaa. Tässä tää nyt on. Onpa tää laitettu hienoks. Mä en oo arvannu. Jep. Tässä tää nyt on. Tässä on meidän uusi luokka. Kiva. Joo, kaikki näyttää niin hienolta. Wow. Nami, nami. Nyt mä opetan seuraavaksi, miten tehdään rikoksia. Jehe! Luokasta oli kadonnut varmaan puolet oppilaista, mutta eihän se mua haitannut. Me vaihdettiin vähän paremmat vaatteet päälle. Mennään. Onks mä nyt hyvä rikollinen? Jep. Näyttää oikeesti aika hyvältä. Oot erinomainen. Otetaan tästä vähän välineitä. Elikkä nämä. Ota ase. Täällä olisi toisenkin laisia. Okei. Eiköhän meillä on nyt setti kasassa. Nyt voidaan lähteä. Let's go! Nyt lähdetään menemään. Ensimmäinen oppitunti oli vuorossa. Totta kai. Mä suuntasin pankkiin. Okei, pojat. Tosta kortti käteen. Hehehe. Eka oppitunti. Kuinka avata holvi? Mennään. Boom. Sinne meni. Noni, nyt nopeasti. Pankki oli eka oppitunti. Sitten piti siirtyä totta kai oppitunti kakkoseen. Se löytyi poliisiaseman pihasta. Tai ei oikeastaan pihasta, vaan salarista. Tosin mä menin ensin ihan väärää paikkaa. Sehän löytyi tietenkin sellin yläkerrasta. Sinne piti mennä tikkaita pitkin. Mut kyllä se aika pian löytyi. Se oli ihan uusi paikka. Oppitunti kakkonen. Se löytyy täältä. Tuleeko ne sieltä? Yksi oppilas tuli. Okei, tänne siis. Täällä on salari. Me tarvitaan yksi kortti täältä. Tässä se on. Mä otan sen. Sininen kortti. Tosta. Täällä voi tehdä aikamoista damagea. Okei, oppilat pysy perässä. Se on jees juttu. Nää kaikki kolme. Tai mitä niitä nyt oli. Takas autoo. Homma ei ollut suinkaan tässä, vaan tästä piti jatkaa eteenpäin. Oppitunti jatku. Let's go! Tässä se on. Tässä on seuraava oppitunti. Sinisellä kortilla mennään sisään, pistetään tohon password. Se on tietenkin mun nimi, joka ei ollut mun opettajanimi. Näin. Homma hoidettu. Tää on kolmas oppitunti. Hehehe. Nyt vaan nopeasti ulos. Seuraavaa. Eihän tässä oikeesti ollut mitään järkeä. Tää ei vienyt edes sähköä pois tästä Brookhavenista, mut näytti hyvältä. Ja mä saan ainakin pidetty yhden oppitunnin lisää. Joten mennään seuraavaa. Hyvä! Niinpä. Seuraavana oli vuorossa asuinalueet. Tai ei ihan vielä. Nimittäin mä keksin yhden jutun. Mä sanoin oppilaille, että me tarvittais Tesla. No sehän löytyi aika nopeesti. Siitä tuli neljäs oppitunti. Varastetaan Tesla. Tai auto. Ihan sama. Mikä vaan kävi oikeestaan. Mut nyt sattui näin hyvä tuuri. Oli viidennen oppitunnin aika. Se oli tietenkin asuinalueet. Nyt mennään pöllimään talot. Siinä oli ensimmäinen talo. Okei, tulkaa mun peräs hiljaa. Juu! Okei, kukaan ei ammu. Mä otan silti aseen esiin. Varmuuden vuoksi. Okei, tässä on ensimmäinen. Mennään sniikisti. Finish Luka. Hetkinen, tää on yksi mun oppilaista. Ei oteta tota taloa. Talo vaihtui aika nopeesti. Siitä löytyi vierestä yksi toinen. Se oli paljon parempi vaihtoehto. Me mentiin sniikisti sisään. Mä yritin olla herättämättä huomiota. En mä usko, että kukaan huomasi tätä. Varsinkaan se omistaja. Okei, nyt me ollaan jo lähellä. Okei, oppilaat. Nyt laitetaan räjähde paikalleen. Tosta noin. Yes, onnistunut. Hienosti hoidettu.
sieltä lentää. Mä just ryöstin itteni. Mun mielestä se oli hyvä vaihtoehto. Näyttää oppilaalle esimerkkiä, miten ryöstää itse itsensä. Brah. No, toisaalta. Mä ajattelin, että ehkä sit pitäis toinen talo valkkaa. No, me valkattiin siitä vierestä. Se taisi olla Colinin talo, mutta ei se mua haitannu. Sehän oli tuttu tyyppi. Ja kaiken lisäksi Colinhan oli töissä FBI:ssa. Kuka voisi olla parempi vaihtoehto ryöstettäväksi? Mä lähdin etsiä ihan väärästä paikasta sitä seifiä. Eihän se nyt missään tallissa ollut. Kaikki piiloon! Mä en halunnut, että kukaan näkee tätä meidän touhuu. Miksi me ryöstetään mun talo? En mä tiedä. Koska why not? Miksei? Okei. Kyllä se seifi sit löytyi. Siihen laitettiin tuplapommit. Varmaan räjähtää. Sieltä löytyi rahaa. Ne oli Colinin rahoja. Se oli tienannut varmaan paljon FBI:ssa. Nyt ne lensi ilmaa. Onnistunut keikka. En usko, että kukaan huomas. Ai niin, mut kyseessähän oli oppitunti. Seuraava oppitunti oli tietenkin 6. oppitunti. Siinä oppitunnissa oli vähän ongelmia, nimittäin mä en voinut ottaa oppilaat siihen mukaan. Oppitunnin nimi oli Hävitä oppilaat. Mun piti hoitaa tää homma yksinäni. Mä onnistuin siinä aika hyvin, mutta mä otin oppilaan auton tähän keikkaa. Mä ajelin tyhjäpäisesti sillä autolla. Eihän siinä ollut mitään järkeä, mutta oli kiva ajella. Eikä niitä oppilaita tosiaan näkynyt yhtään missään. Paitsi joku oranssi auto. En ole varma, oliko se oppilas. Mutta mä olin onnistunut tässä oppitunnissa. Mä en oikeastaan tiedä, kenelle mä yritin sitä näyttää. Varmaan itselleni. Mä palasin takaisin sinne luokkaan. Mä ajattelin, jos ne oppilaat olisi nyt siellä. No eihän siellä ollut ketään. Mä olin siellä yksinäni. Se oli tosi yllätys. Kunnes sit yhtäkkiä... Yksi oppilaista saapui. Jack! Colin! Mitä ihmettä? Yksi oppilaista oli suorittanut mun kurssin. Mä tajusin, että mun pitää vaihtaa paremmat päälle. Meillähän oli kevätjuhlat alkamassa. Nyt! Mulla oli jo seuraava suunnitelma mielessä. Colin hienosti läpästy oppitunnit. Hän oli ainut oppilas, joka oli pysynyt mukana. Siitä huolimatta, vaikka mä yritin hävittää oppilaat. Okei, Jack. Kyytii. Kiittii. Eihän tää Jack tai tää Colin edes ollut mikään mun oppilas. Sehän oli FBI-töissä. Anteeksi, mä jyrään kaikki täällä. Mut eihän sillä ollut mulle mitään merkitystä. Mähän sain vaan toimia opettajana ja se riitti mulle. Oli seuraavan oppitunnin aika. Nyt piti mennä poliisihelikopteriin. Lento lähtee nytte! Mä otin sen kopterin ihan täyteen porukkaa. Ne oli varmaan niitä mun oppilaita. Tai en mä ihan varma. Saat tosi mukana olla jotain muitakin, mutta ainakin osa oli niitä mun oppilaita. Okei, 4 matkustajaa. On nyt kyydissä. Nyt mennään. Tää oli jälleen uusi oppitunti, mutta en mä oikeastaan tiedä kenelle. Koska mä en ollut koskaan lentänyt helikopterilla, niin ehkä mulle. Sen sai huomata ne muutkin. Mut kyllä me selvittiin hengissä, siitä huolimatta, että kopteri räjähti. Hienoa työtä! Te saitte kaikki todistuksesta S+. Oho, täällä on vähän tilanne päällä. Mut kyllä tää paranee tästä. Me palattiin takas koululle. Kaikki koululle! Nyt oli todistusten vuoro, ja nyt oli viimeinen päivä koulussa. Nyt on viikonpäivä kouluun, ennen kesälomaa. Okei, nyt täytyy valmistautua niihin todistuksiin. Todistukset! Mä mietin, että luokkaretki oli mennyt jälleen kerran pieleen, mutta oppilaat oli suorittanut kaiken ihan täydellisesti. Oli hyvä mieli jakaa niitä todistuksia. Jokainen siinä 1C-luokassa sai todistuksen. Iästä huolimatta. Ei ollut väliä, oliko FBI:ta vai mitä oli. Mulle se oli oikeastaan ihan sama, kunhan oli suorittanut ne koulutehtävät.
Kaikki sai S-plussan. Se oli paras arvosana Brookhavenissa. Kaikki sai sen saman. Hyvää työtä kaikki. Oh, vihdoinkin kesäloma. Hyvää kesää kaikille. Oh, ei se mennyt sinne sitten. Ylläri, ylläri. Good summer everyone. Tässä vaiheessa mä ajattelin, että mä lähden nyt lomalle. Olihan todistukset jaettu, mutta eihän siitä mitään tullut. Oppilaat otti kiinni aika nopeasti. Ja tässä vaiheessa mun on pakko sanoa, että kiitos tosi paljon kaikille. Ihania ootte. Kiva, kun toitte mulle tässä kukkasia. Ja oikein ihanaa kesää kaikille. Haluan toivottaa nyt tässä samalla, kun tässä juoksentelen pitkin poikin. Mä lähden nyt tästä lomalle ja en mä nyt todellakaan pysty jättämään mun oppilaita taakse. Pakkohan mun ottaa ne mukaan, mutta mä suuntaan nyt tonne lentokentälle. Ja Maria opettaja lähtee nyt kesälaitumille oppilaineen kaikkineen. Ja kun sanot, että lähet yksin lomalle, niin se ei ikinä onnistu. Ei taida onnistua niin. Ihan mahtava juttu. Kiitos tosi paljon kaikille pelaajille, jotka olitte tässä mukana. Mä voin sanoa vaan jep, ei se onnistu, eikä se edes haittaa mitään. Kiva, kun tulitte tähän mukaan. Näihin kuvia tunnelmiin mä lopettelen nyt tällä erää tämän videon. Kiitos, kun katsoit tämän videon. Toivottavasti tykkäsit tästä näin. Ja jos tykkäsit, käy ihmeessä tilaamassa kanava. Me nähdään seuraavilla videoilla. Tuu silloin mukaan. Moikka!